Oh, ow. De topo. Come on, Dad, you bilge sucker! This is a tour. Ei ihan yllättävää, että nyt pääsi vaan mereen. If I were you, buddy, I'd start running. You're gonna pay for that. I'm waiting. Saatko Ismon tyypin tapettua sinne? Tai, no oli. Hell.
Vittua tapahtuu. Ei mitään. Ei tehnyt kenenkään edes mitään makeita. Tulee ensin tohon, mutta ei se edes jäänyt. No. Mä selittelen itekseen tuo. Aakin mä en kuule Jukkaa. Jukka suokaa ollenkaan. Mä vaan kuulee kaikki, mutta ei se sitten vaan puhu mitään. Kaikki yrittää ampua noita mun tyyppejä, mutta kyllä vaan tuuli vie. Panokset liittyy. Noi tynnyrit kestää noin helvetistä yli. Niin. Tehän on kaksi haulikon laukausta ja se on siinä. No, you ain't no buccaneer. This day you will die, sir. Do come along. With anticipation. Tonight you're gonna be sleeping with the fishes. Come on then, punk. Mean on his ball. You're in for it now, you scurvy cur. Oi, Captain. Come on then, you bilge sucker. Hey, go mean.
just terrible. You're gonna pay for that. Perin kummallista. Sulla on Isma varmaan Steamin asetuksissa ne jotenkin huonosti. Niin, sekin voi. Ammus nyt isi. Clearly you're a deranged lunatic. I'm just giddy with anticipation. Just you wait, you little punk. Come on then, punk. Mä lukee vaikka AFK-mode tässä muodossa. Mitä? Vai joku AFK-mode tässä muussa. It appears your aim is somewhat lacking, sir. Oi, Captain! Hey, I'm bored here. You're gonna no, nyt lukee vaan, että Sivari AFK. Farewell, good sir. Watch it. Tonight you're gonna be sleeping with the fishes. Come on then, punk. We'll have your head, you cur. Oi, Captain. Come on then, you bilge sucker. Get down, lads. It be time to walk the plank. He be feeding the fishes. You've ticked off the wrong hog, buddy. I'm waiting. You ain't no buccaneer. The end is nigh for you. Do come along.
Kerrankin hyötyy tosta. Takaisin kaikki sirpaleet lentää vaan itsensä päälle. Vähän tehoton toi poltto kullakin. Siihen voi lisätä damagea. Hirveä ketjureaktio. Kaikki voi boksahti vaan kerrallaan. Killin väistymis. Näin luonnollinen ylös. Watch where you're shooting! A chest of doubloons! You've ticked off the wrong hog, buddy. Tämähän oli hyvä yli. Get down, boys!
be sleeping with the fishes. You're gonna be sleeping with the fishes. It appears your aim is somewhat lacking, sir. Aye, Captain. Just terrible. You've ticked off the wrong hog, buddy. I'm waiting. Come along. Buddy, I'd start running. Just you wait, you little punk.
are just terrible. You've ticked off the wrong hog, buddy. I'm waiting. Meillä oli. Leipi ja melo oli. Tuo tynnyrille Watch it. I'm just giddy with anticipation. Tonight you're gonna be sleeping with the fishes. Come on then, punk. You're in for it now, you scurvy cur. Oi, Captain. You are just terrible. You've ticked off the wrong hog, buddy. I'm waiting. Tyyppi vaan tippuu veteen kentän toisella puolella. Se on vuoron aika. Ihan vitu hyvä.
god, incoming, boys. Oh, voi vittu, mä pystyn. No. Väärää suunta. What the hell was that? Oh, I got it. Come on then, you bilge sucker. You've kicked off the wrong hog, buddy. Get down, boys. Is that the best you can do? Tonight you're gonna be sleeping with the fishes. Oh, fuck. You are just terrible. A chest of doubloons. You've ticked off the wrong hog, buddy. I'm waiting. Nyt tekeeksi edes mitään. Se mehtä edes vuoroa. Do come along. Just sinne ainoaseen suuntaan, missä ei ollut mitään siinä. Whoopsie daisy. Farewell, good sir. Watch it. Just you wait, you little punk. Your aim is somewhat lacking, sir. Aye, Captain. Get down, lads! You are just terrible. You've ticked off the wrong... You ain't no buccaneer. End is nigh for you. Do come along. Nee. Go ahead.
I'm out of here. Take that, you witless buffoon. Just you wait, you little punk. Oi, Captain. Come on then, you bilge sucker. Mulla on kirjoittava chattia, vaikka kaikki kuulee sen puheen. Laatikon voinut varmaan poksauttaa sen vieressä. Niin, ei voi kyllä. Mille meihiläisellä mihinkään osu? Ei itteensä. Mene. It appears your aim is somewhat lacking, sir. Oi, Captain. All right. Ammus vaan kääntyykö? Ohjautuu vaan semmoseen pikkupasteen. No, vähän semmoinen. You ain't no buccaneer. This day you will die, sir. Siitä kun koetat ampua mua ilman boksiräjähtäjä. Eikö jää asia joku ilmoista?
batten down the hatches. Taisin liian vähän laittaa. Sitten sopivasti. Just just. If I were you, buddy, I'd start running. You're gonna pay for that. Just you wait, you little punk. It's a problem your aim is somewhat lacking, sir. Oi, Captain! You wait, you little punk. Button down the hatches! Vuoro ei edes loppunut siihen. You ain't no buccaneer!
supplies inbound. Just you wait, you little punk. Ei vittu, Kimmo Sillikka on kuollut. Mitä vittu? Eikö lähellä? Voi helvetti. Seven leaves behind a wife and children. Mitähän hyödyttiin. Olipa tehokas räjähdys siinä. Onneen. Mä saan tuota. Siinä mulla on vaan hirveen mäihäkin tuota. Sitten vaan se kauan odotettu ilmaisku. Mä oon pettynyt, joku ei saa ilmaisku. Niin no, oothan sä niitä saan. Eipä toivon laukautta. Bloody good job, lads. Oh, I got no scene.